No niin. No niin. Iltaa, päivää. Mä nyt en tiedä, mä teen varmaan 2 videoa. Toisen mä tein jo samasta aiheesta mun hyvällä ralli-englannilla. Sitä ei varmaan katso kukaan, mutta ajattelin, ollaan kansainvälisiä. Niin. Mut joo, aiheena tässä on nyt mennyt varmaan yli vuosi reippaasti, kun olen viimeksi ajellut näillä ja ihmetellyt, niin tässä on nyt tää Rustleri. Mä ajattelin, tuli eilen unissa tuli mieleen, että jospa tätä nyt jatkaisi taas vaihteeksi. Talvi tulee ja mikä se mukavampi talvella, kun koittaa tämmöisiä maailman halvimpia laparenkaita. Itse liimasin korilla liimalla, näissä ei ollut mitään liimaa. Siihen kaiken kukkuraksi vielä, niin siellä on tuolta AliExpressiltä tilattu noin Hexin adapterit. Tässähän on 12 milliset. 12 milliset vakiona, niin kun näissä ei ollut, nämä on 17. 17 sit nämä saankohan mä auki. Kuinka kireelle mä oon nää pistänyt? Mä mun mielestä pistin nää sormikin. En mä sitä saa, en saakin. No joo. Mutta nää on 17, sitten tuolla tommoset adapterit tuli tonne. En tiedä miten, ainakin Maxissa toimii ihan ok. No siinä olikin vakiona 17 sit. Mut mä halusin siihen, kun niissä vakiovanteissa täällä on näitä Maxinit on niin jotenkin ihmeellisesti tää on tehty, että tuolla on, tuohon menee ihan muuten. Mutta tää reikä on niin pieni, kun siinä on se akseli on Maxissa semmonen niin tumppi. Näissäkin on, no tän kokoinen se kuuluisi olla tommonen iso. Niin se on se akseli, tai se pää on niin pieni, että se on mun mielestä vähän huono. Tähän tulee semmonen donitsi, tulee tähän eri värisiä, sitten tähän tulee semmonen pieni mutteri vaan kiinni. Ja siihenhän tuli, no näytetään sekin nyt sitten vielä. Tännehän tuli tämmöset oikein. Mä nyt näytän kaikki teille. Ei oo parempaa kuin tekemistä nyt. Ja tommonen tuli adapteri tänne. Se on ihan kiinni. No. Kuusiokolo on tuolla. Se ruuvataan tuohon vakioakselin päähän ja näähän on ihan... On mulla jotain videoita, kun mä näin lajelen. Näähän on ihan tuolta... Olis nää Pankuudista tilattu. Kevin Talbotin ja lajelis Pankuudelta kaikki, niin nää renkaat. Niin. Tuo on kyllä ollut ihmeen hyvät siis tohon Maxi, vaikka 4S, niin nää pullistuu ihan helvetisti, mutta... Tonne teipit pistin, niin ei oo kyllä lähtenyt mistään kohtaa repsuttamaan. Joo. Nenä ja tukossa, kun ollaan kipeitä, mutta henkeä ahdistaa. Ei anneta se haitata. Voit mä ottaa likan. Niin. Tarkoituksena on pistää tämä kiinalainen, luotettavuudestaankin tunnettu. Näitä löytyy YouTubesta paljon. Näähän syttyy palaamaan herkästi. Tuon mulla muutama video on pistänyt, kun mä oon tätä koittanut 4S:llä tätä Rustleria, niin tämähän olisi kulkenut varmaan ihan helvetin kovaa. Paitsi nämä vakiorenkaat pullistuu niin paljon, ettei sillä pysty ajamaan, kun lentokentällä varmaan olisi tarpeeksi tilaa. Mulla oli 20-piikkinen pinioni silloin. Mä ajattelin pistää nyt. Nyt pistää ehkä 5. Mulla on 15, tähän 14. Me koitetaan 15. Tässähän on 17 pinioni on Rustleri, niin kuin se, mikä tulee mukana se nopeus, speed pinioni, millä tämän pitäisi 3S:llä kulkea sitten sen 65 mailia, mitä se on 110 kilometriä tunnissa. Niin
Pistetään tää muuten tohon. Heilun tässä kuin mikäkin. Näin. Näin nikkäästi. Niin. 17 piikkinen on se vakionopeus ratas, niin mä ajattelin, että 15, niin ehkä 15, niin tähän mulla on tää on 5 millin. Olikohan tää 5 millin akseli tässä? Taisi olla. Mutta kumminkin sopii hyvin tää. Tää on kumminkin sit moottori on tuo 2600. Ja vakio se velineoni tässä, niin se on 3500 kV, että on huomattavasti vääntävämpi tämä. Et voi pistää vähän välitystä isommat. Onhan tässä nyt välitys isompi. Taas mä heilun tässä, niin onhan tässä välitys isompi näittekin kanssa. Ne on paljon isompi halkaisia edes laparenkaan. En mä nyt tiedä, lapojen verran isompi. Ja ne on kevyemmät, on punnin, on kevyemmät huomattavasti. Huomattavasti kevyemmät noin, että se voi olla, että se on aika hauska kokeilla. Miten tää kulkee? Mun täytyy vaan tehdä tonne tänne ottaa uskollisella remelillä tuolta vähän nyt mutiloida tätä alustaa tästä ja tuolta nämä leikata remelillä tasaiseksi. Vähän ehkä tosta noin tasoittaa, niin me saadaan tää silloin, oletetaan näin, tasaisesti hienosti jotenkin tuohon. Tehdään joku hieno teline askarrellaan siihen juu. Ja myös täytyy jotain tehdä tuota noin näille. Näähän ei, eiks nää, minkähän näiden nimi olikaan? Oliks tää T-plugi, tämä tämmönen oikein todella vanha. Ja täällä päässä on sit jumpperi pistetty vaan tohon, niin kun mulla ei kahta akkua, ei oo varaa ostaa kahta akkua. Niin mä ajattelin, että mä teen semmosen peliliikkeen tähän, että mä vedän nää poikki, tän välilärpäkkeen poikki ja juotan tän vaan tästä yhdeksi piuhaksi. Joo. Ja sitten me laitamme sinne EC5. On se sitten turvallisempi täältä päästä, vaikka syttyy varmaan palamaan toi koko homma, mutta EC5 tänne. Mulla ei kyllä lakussa ole EC5, mutta mulla on EC5 adapteri, että mä saan traksasin akkuun sen kiinni. Eli mä sitten juota akkuun sitten uutta. Nyt kun on noin hieno Parkside-settikin vielä. Tai sitten on täällä XT60. Näitäkin mulla on jo adapteri, mutta mun mielestä muistelisin, että XT60 ei kestä. Tässä on XT90. Mun mielestä nämä on 3S kuule ehkä maksimissa. EC5 kestää sitten ihan järkyttävästi. Näähän siis kuumenee ihan. Tätäkään ei ole tehty paljon millekään. Suosit tuli joskus tämmönen. Amma tuossa toi adapteri tuolle traksasin omalle akulle, mutta joo. Mut siitä me lähdetään ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Päivitellään sitten, kun ollaan vähän taas edempänä tässä hommassa. Joo, näin se tulee olemaan. Sen on pakko.